No ihan hyvillä mietteillä, että hienohan toi reitti ja tiet on niin kuin älyttömän hyvässä kunnossa, siellä on hyvä jääpohja ja luntakin on reilusti. No tiet on tietysti haastavat, todella vaikeita teitä, paljon ylityksiä ja muuta, että tarkasti siellä saa mennä, mutta tosiaan, että keli on ainakin niin kuin täydellinen talvirallille ja sinänsä ihan hyvillä mietteillä, että ei mitään, totta kai koitetaan niin kuin olla ykköspaikalla ja, siitä olisi mukava lähteä kesään sitten. Semmoisella ajatuksella sinne tosiaan Vesa Ruotsalainen. Näitä on kärjestä 5.20. Joo, eihän tuossa tietysti isot erot ole, että ihan tyytyväinen on kyllä tuohon alkuun, että tuntuu, että tultiin ihan hyvin. No äskeisellä pätkällä oikeastaan semmoinen pieni notkaus siinä alussa, että ei ollut ihan niin kuin parasta se ajaminen, mutta muuten on tosi tyytyväinen siihen, että se on osunut hyvin. Ja itse asiassa onhan siellä vielä, siellä on nyt sitten seuraavaksi on se pitkä pätkä eessä, että siellähän nyt olisi mahdollista tehdä sitten eroa, jos onnistuu. Toki siellä voi tulla eroa sitten toisinpäinkin, jos ei onnistu, mutta nyt ainakin ihan hyvillä fiiliksillä.